Hei, mä tarvin sulta pari allekirjoitusta. Palautat sitten vaikka myöhemmin. Kamilla! Se tekee siitä kuohutonta viiniä ja mitä se sitten taas tekee? Se tekee meille tappiota ja siitä sitten taas seuraa se, että joku saa potkut. Mä oon sun puolesta lyönyt nyt tässä vetoa, että älä sitten ole se. Niin mihin mä jäin? Että mun ei kannata hommata itselleni potkuja. Niin just. Just näin. Katoppa sen kunniaksi, että onks meillä yhtään vapaita huoneita. Joo, on yksi. Varaa se mulle täks illaks. Okei. Okay. Hei, odotas. Mä olin tuomassa tätä sulle. Minkä ihmeen takia? Mä kuulin, mitä sä puhuat. Mitä niin kuulit? No, ei se nyt ole mitään väliä, mutta niin mä ajattelin, että niissä hommissa tulee aina nälkä. Aha. Nimittäin, minä jos kuka tiedän, miten tylsää kirjanpito voi olla. Niin. Niin, kyllä. Niin. Onhan se aika tylsää. Et ehkä tää piristä sun iltaa. Kiitos. Kai. Hauskaa iltaa tilikirjojen parissa. Oliko ne tilit plussalla? Ai hei. Toivottavasti ne mun herkut auttoi edes vähän se. Oli kiva törmätä. Nähdään. Oi hemmeti.